Tervetuloa minunkin puolestani seuraamaan tätä suomalaisten grillimestareiden 3. päivää King of Mantorp-kilpailussa. Ollaanko tänä aamuna fresh? Joo, ei meillä oo kuin yksi puolikuntoinen eikä sekään nyt oikein. Mitä? Joo, mä en Chicago. Oot sä nähnyt Samia, kun sä pitää olla kuljettajakokoukset? En oo nähnyt. Oli se siellä. Oli se siellä? Oli se siellä. Pitää tehdä se on bussissa nyt. Pitää tehdä pistokoe. Niin. Olisiko semmonen pikku pistokoe meidän kuljettajalle, että mitä kuljettajakokouksessa kerrottiin? Niin. Tai ymmärskö jotain? Kuukausi. Mr. Sivon, Joo. we were looking for you from the drivers meeting. Ai, Mitä ne sanoo siellä? Ymmärsit siellä kaiken? Joo, ymmärsin. No niin, se on King of Mantorp päivä 3 ja itse kilpailun pääpäivä. King of Mantorp kilpailu. Eilinen ei mennyt ihan putkeen kuitenkaan finaaliosalta meillä, ei se mitään. Meillä ei aika paljon vielä varoja tälle päivälle ja katsotaan mitä toi Sami on mieltä. Hän kävi kuljettajakokouksessa valmistautuu nyt päivään. Mikä fiilis kuskille? Oikein hyvä fiilis. Eilinen ei jäänyt hampaakoloon. No, kilpailu on kilpailu. Vähän se tietysti eilen otti hampaankolo, ettei päässyt sitä rataennätystä ajaa. Mutta voitto tuli eilisen päivältä, se oli ihan hyvä. Nyt lähdetään tänään sitä rataennätystä hakea sinne. Mutta nyt meitä vähän niin kuin tästä ympärille katsotaan, niin nyt on just tällä hetkellä taas kuivannut melkein kokonaan. Vähän on pientä kosteutta havaittavissa, mutta sieltä kohta tulee kuulemma iso sade, ja sitten warm-upissa ei tule virallista rataennätystä, niin käydään nyt kokeilemaan, kaikki pelaajalla on valmiina ja pidetään sormet ristissä, ettei osu meidän ajovuoroiden vesisateet sitten. Epävakaa sää olikin tiimille se päivän polttava puheenaihe ja sen seuraamiseen tai ennustamiseen käytettiin varmaan kaikkea kristallipallosta lähtien. Edes siitä ei kuitenkaan selvinnyt, mitä ensimmäisessä warm-up-ajossa voisi tapahtua. lämmitti renkaita. Pujatteleeksi, käy toiseen suuntaan, niin se painaa kaasua, että se menee ohi ja vittu pum! Ne on keskenään päin siellä. Perä oli lähellä, että mä ajoin kaikista paskoista läpi siitä, että nyt pitää katsoa renkaita. Päin sitä mä näin sen kanssa tossa pieneltä näytöltä. No niin. Eihän tuli taas hommia. Mitäs muiden ajosta? Oliko omasta ajosta mitään? Ei, kun ei oikein päässyt ajaa, kun se oli just nopeinta työntämässä, ja mä tulin itse taakke siihen, mä olin, no voi vittu. Mä katoin jo, että vittu siinä tapahtuu, kun hirveä pöllähdys näkyy. Oota näistä hiilikuituromuleissa. Toi menee ennustukseen. Tuossa ennustuksessa on mun mielestä joku ero. Tää on nyt. Ja toi on sun ennustus siihen. Kosteasta kelistä johtuen päätettiin alle vaihtaa sadekelin pyörät. Tässä tiimin päämekaanikko Henri Harjonen näyttää, miten rengas vaihtuu ammattilaisen otteen.
Valitettavasti tämäkin sessio päättyi lyhyen, kun kilpailevan tiimin Revlinin Porsche syttyi palaamaan maalisuoran alussa. Henkilövahingoilta kuitenkin vältyttiin ja kuljettaja Alex Danielsonin nopeat ensisammutusotteet saivatkin pelastettua auton suurimmilta tuhoilta. No niin, eli nyt on käyty kokeilemassa vesikilin renkailla. Aika oli 1.21, saatiin vaan jotain taulua, että finaalipaikka varmasti irtoaa, mutta miten nyt kuitenkin, mitkä kuskin kommentit tästä ajosta? No ei ole kommentoitavaa, niin täällähän on ollut tämmönen sumusade koko aika. Tää on ollut vähän siinä kintaalla, että onko se märkä vai ei ole märkä. Ja se nosti vähän vesipatsasta, tuossa katsottiin ennen meidän ajoa ja laitettiin sadepyörät alle. Ja ensimmäinen veto ja nehän rupeaa heti saman tien sulaa sinne. Että siellä oli sen verran kuivaa, että väärä rengasvalinta oli. No onnettomuudessa meidän osaksi, että meillä oli nopein aika nyt siellä, että Revlinin Porsche sitten päätti vähän syttyä palamaan siellä. Niin, toivottavasti saavat auton kuntoon taas siinä. Nyt ollaan tästä toivot vähän aikaa. Niin nyt ei katsota ennustetta. Nyt ei katsota ennustetta. Nyt on rata kuiva ja aina kun me ollaan kurkattu, niin on alkanut sataa. Ihan varma. No, joka tapauksessa ei sade pyöri, ellei tuu sitten ihan rankka sade. Olisiko seuraavaa semmonen tuuttaus? Toivotaan, että olisi tuuttaus. Kummilla pyörii? Mennäänkö vielä sliksillä vai? Sliksillä mennään joka tapauksessa. Sliksillä mennään. Vaikka liukasta on. No ihan täällä liukasta. Hyvä veto Samilta, mutta jostain syystä mekaanisen vian lippua vilkutettiin tiimin autolle. Peräpää aika liukas, eikä ehkä vähänkään, varmaan kuuluu, että se otti luistoa aika kovaa kiinni. Kelistähän me ei tiedetä. Joo. Se on huono varmasti sekin. Niin ei, kun mä sitten tiputin ton kolmoselle. Mun mielestä se ottaa vielä kovemmin. Tai sitten renkaista loppu ihan. Se on tosi kova ottaa. No, vielä olisi finaalipaikka lunastettu 1.11 ja 9. Kyllä. Miten muuten, niin se oli ainut, mikä tietysti oli siinä kierroksessa, että nostit tuon kaasu ylös tuossa puolessa välissä suoraan. Joo, puolessa välissä suoraan nosti kaasu ylös, koska oli tullut äänestä mainintoja, että oli liian kova ääni tuossa ohimenossa, niin siitä tuli sitten niin sanotusti liputus ulos, niin nostin kaasu ylös siinä kohtaa, kun näin se, mut liputetaan ulos. Siitä on vähän parempi tullut, mutta... Mites nyt sitten, kun koko viikonloppu tulee loppujen lopuksi, ennätystä ei ole vielä rikottu ja jäljellä on superläppi. Superläppi. Onks tää se aitoa taimatäkkiä? No tää on just sitä. Tää se on yksi nopea kierros ja se on siinä sitten. Noniin. Yritetään saada kaikki osua kohilleen ja... Näitten sanojen myötä alkoikin tapahtua. Koko tiimi löi viisaat päät yhteen ja alkoi suunnitella, miten tuo rataennätys rikottaisiin. Finaalin lähestyessä varikolla alkoi kuitenkin tapahtua jotain merkittävää. Revlinin Porsche tuli hinauksella takaisin lähtöviivoille ja kuljettaja Alex Danielson käveli määrätietoisesti kohti juontajaa. Mitä täällä tapahtuu? Tuomaatteita, joo, olette, on tuomattu.
Ilmeisesti Revelainen tiimi oli saanut osallistumisoikeuden finaaliin onnettomuudesta huolimatta. Hyvässä urheiluhengessä pidimme tietenkin peukkuja tälle kilpakumppanille. What happened? I think throttle house got damaged with water. So that's it. Revlainin kilpailu tuli päätökseen hyvästä yrityksestä huolimatta. Se ei kuitenkaan vaikuttanut meihin, koska keskittyminen oli yhdessä kierroksessa ja yhdessä mahdollisuudessa rikkoa rataennätys. Countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignite. This is not luck. This is not a dream. This is not a surprise. This is what champions look like. And everyone that visited this a huge round of applause. The fast cat. 1099, you were sub 110, the first full body car that has done it. What was the that like, Sami? Very good, very good. Maybe very fun. Everything goes fine. It's very strange winter today. It's been like semi-moist all day, now the track just dried up. Has that affected your preparations? Yeah, all morning and day, no good time. Now, one lap, that's, no, nothing more. That is fine now. Yes, that's how it works. Now you're the king of Unlimited this year, you're also the king of all full-body cars. So tell us, who would you like to thank for your efforts in becoming king of Unlimited in Mantorp 2025? I want to thank XRTC, Kontti Jätkä, Eravia, koko meidän tiimi. Se on ollut aivan mahtavaa työtä. Terveisiä mummolle ja vaarille sinne ylös ja koti on paljon terveisiä. Kiitos Sami. Huge round of applause goes listening for the fat cat Sami Siivonen.
Ja näin tiimi onnistui kaikista haasteista huolimatta rikkomaan rataennätyksen ja vielä historiallisella alle 1 minuutin ja 10 sekunnin kierrosajalla ollen myös ainut täysikorinen kilpa-auto, joka tuon on ikinä saavuttanut kyseisellä radalla. No, Mikko ja Sami, linnut laulaa. Kotisatama näkyy jo taustalla. Ruotsissa käyty, ennätys tehty. Mutta mitäs sitten? Vähän jotain tutkitaan ja ihmetellään taas dataa ja autoa. Ja sit pitäisi kai tonne Saksan maalle seuraavaksi. Joo, Saksaan suunnataan seuraavaksi sitten heinä-elokuun vaihteessa ja Luitsin radalle lähtee ajamaan seuraava sessio sinä siellä. Nähdään siellä. Yes. Joo, jos ei sokeiksi tullut. Älä juo sitä lasolia.